Minulta kysytään usein, mistä olen hankkinut lasini. No sieltä, missä on Suomen laajin kehys- ja palveluvalikoima. Silmäoptikot Palmu sijaitsee Kuninkaan kadulla vanhassa Raumassa ja on palvellut asiakkaitaan Sparrin talossa jo yli 40 vuotta. Niin, ja vanha Rauma on muuten maailmanperintökohde. Ja nyt mennään katsomaan, millainen myymälä on sisältä. Tervetuloa mukaan! Yksi Suomen laajimmista kehysvalikoimista löytyy Raumalta. Dior, Chanel, Tom Ford, Celine, Andy Wolf, Zenka. Vaikkapa nämä Fredin kehykset ovat saatavana Pohjoismaissa Kööpenhaminasta, Oslosta, Tukholmasta ja Raumalta. Koko myymälä on elämys taideteoksineen. Yksi Palmun arvoista on tarjota asiakkailleen silmänruoan lisäksi myös sielun ruokaa. Palmulla asiakkaan tarpeet nostetaan keskiöön, jotta laajasta valikoimasta löytyy juuri sinulle sopivat kehykset linsseineen, tutkitaan silmien terveystilanne ja näkö. Täällä tutkimusaika on vaikka tunti. Kehyksiä valittaessa otetaan huomioon asiakkaan mieltymykset sekä kehysten istuvuus kasvoille. Valinnassa tulee ottaa huomioon myös, ettei kehykset ole liian suuret. Linssin ominaisuuksista riippuen linssiala ei saa myöskään olla liian pieni. Laajasta valikoimasta löytyy työlaseja eri tarpeisiin, migreenipotilaille rauhoittavat mukavuuslinssit sekä piilolinssihuoneessa voit rauhassa opetella piilolinssien käyttöä. Suomen laajimmasta valikoimasta ja tarpeesi huomioivan henkilökunnan avulla löydät sinulle parhaat kehykset linsseineen. Aivan nää. Tai onko mä sittenkin nää? Vai oisko sittenkin jompikumpi näistä? Näöstäsi huolehtii Silmäoptikot Palmu Raumalla.